Palavaroittimen paristokotelo. Näin otat sen käyttöön. Kun palavaroittimeen asennetaan erillinen paristokotelo, pariston vaihtaminen käy turvallisesti. Kun asennat paristokotelon, tarvitset paristokotelon ja kiinnikkeet, vasaran, porakoneen, ruuvivääntimen sekä tukevat tikkaat. Näin asennat paristokotelon. Kytke paristokotelon johto palavaroittimeen pariston paikalle. Kiinnitä palovaroitin kattoon ja johtokattoon ja seinään. Kiinnitä paristokotelo seinään. Kytke paristo johtoon. Laita paristokoteloon ja sulje kotelon kansi. Lopuksi testaa palovaroittimen toiminta painamalla testinappia. Tee tämä testi joka kuukausi.